uskonut, että se puolustaakin linnoja, että Vesa puolustaisi sitä. No siitä näkee. Ja sitten, että ei näköjään jäänyt mitään sinne tuonne. Niin pelittää. Palautuu hyvin. Joo. No lähdetään nyt loppuvasta laukauksista. Kuulahan koira saa laukauksen ja sen se osoitti, että se kuuli sen, mutta ei se suinkaan pelännyt eikä häiriintynyt yhtään. Laukaus varmaan. Luoksepäästävyydessä ei ollut mitään ongelmaa. Se tuli ihan reippaasti avoimesti moikkaamaan ja se on silloin +3 hyvä tahtoinen luoksepäästävä avoin. Pieni pehmeys siinä on. Niin kuin varmaan tiedät. +1 hieman. Mutta temperamentti musta on ihan kohillaan sille, että silloin kun se kohdentuu johonkin ärsykkeeseen, niin se on ihan puhtautumikas reaktio sille. Ei mene yli eikä se sitten ei se hiimainen muutukaan, eli se on +3 viidessä. Hermot pikkusen kuormaa rupeaa ottamaan ja tietysti tuo äänenkäyttöhän on jo sinällään yksi semmonen, että vähän niin sanotusti vuotaa. Mutta ei sen kummempaa kuin tuo +1A hieman rauhaton, se ehkä kuvaa sitä aika hyvinkin. Sitten taas noita vahvoja alueita on tuo taistelu, leukojen lihaksiston käyttö ja tämä koira niin nauttii niistä, se näkee, se olisi varmaan jatkaisi vieläkin sitä. Mutta sitten taas tullaan tuohon paimenkoiran puruotteeseen sillä tavalla, että jos tuohon suureen on niin aika älyttömät vaatimukset sille, että siellä ei korjailua eikä nypläilyä saisi tapahtua ja niin poispäin. Mutta se on hyvä 2A kohtuullinen. Halua haetaan, se halu nähtiin kyllä sieltä ja kykyäkin nähtiin, eli kyllä nasahtaa kiinni varmasti, jos joku haluaa. Se on +3. Mutta sitten taas se, että kuinka hyvin se siitä palautuu. Se tietysti kertoo taas hermosta omaa etiikkää. Terävyys tuo seinä tuolla, mitä sä et itse nähnyt, niin tulee kyllä pirun nopeasti. Yksin ollessakin niin paukut riittää ruveta puolustamaan ja vetää kaluston esille. Mutta taas sielläkin se, että heti kun uhka loppuu, niin voi mennä eikä. Se on +3, kohtuullinen jälleen ja päiväkäs. Toimintakyky kaikkinensa. Tuo kelekka oli ainut semmoinen tahra, mikä sinne nyt tuli sitten silleesti, että siinä se jää niinku räpsättämään siihen ympärille, eikä taikka sanotaan näin, että toisenlainenkin toimintakaava olisi voinut olla. Niin asetuuko se haku sitten siinä, kun se maalimies haukkuu, että se voiko se siihen sitten jotenkin kohdistaa sen, kun se on matalana tuotostu niin. olevina se ihminen. Kumpa tietäisi. Mutta kun se nyt niin kuin tässä on se historia, niin kun tiedät, niin mikä tämä on, niin se on nyt näiden virkakoirien muotille tehty tämä ja vaateet on siinä. Mutta ei siinä mitään huonoa, +1A kohtuullinen, pimeähän oli taas sitten hyvä, eli toimii, ei ole siitä kiinni. No lomake pisteyttää, miinuksia ei ole missään ja plussaa on 174 eroksiluvussa hyväksytty. Kyllä kelpaa. Tämä on sitten väliaikaiskappale, niin kuin tiedät, eli se menee virkkuun, kun me hyväksytään tällä ja sitten